Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt sitä on käyty punttisalilla toinen päivä peräjälkeen. Ja oli tuossa matkalla tarkoitus Ikeasta hakea hodarit, mutta oli niin paljon autoa, niin en mä jaksanut pysähtyä siellä. Tänään tuli käyty tuossa Pirkkalan kuntosalilla, että se on kyllä hyvä näin viikonloppuisin auki. Pääsee kivasti siihen. Ihan kohtuullinen kuntosali. Sali on kyllä vitosen maksua. Joo, mutta se nyt on sivuseikka. Tässä on vähän pahdan tässä saman leipää, kun paistan pari kananmunaa. Ja sit mä teen, mulla on se yksitän paistaa. Eihän teillä mikään kiire tässä ole. Samallahan tästä nyt tekee sitten pidemmän videon. Näkee sitten, mitä tässä tapahtuu. Mulla on se oikeastaan laitetaan tuosta kahvia. Mulla on muuten toi tuurimuki. Jos näkyy uusi, tää on hyvä muki ollut. Sopii mun tuohon suuverkkiin aika hyvin toi suuverkki tuossa kupissa. Tuossa pannaan vähän seuraavaa juontikertaa varten kahvia talteen. Noin. Mä kolahti toi lasipannu, mutta mulla on kyllä toinen, ettei oo mitään panikkiä, vaikka olisi hajonnutkin. No niin halpa tää Philipsin keitin, tuli 2 ostettua sama. Joo, eli noin, otetaan tosta sitten. Nää on voissa paistettu nää leivän palat, niin näähän ei sen kummemmin rasvaa kaipaakaan, eli tuosta laitetaan tuohon lautaselle. Nyt pannaan juusto tuohon kivasti alle, niin se varmaan sulaa tuossa kuumuudessa hieman. Noin. Joo, ja sitten sipuliteemakkaraa. Tätä löysin tuosta S-kaupasta. Siinkin kato oli niin paljon kaikenlaisia versioita, jossa oli vain 28% lihaa, niin semmoiset jää kaupan hyllylle, että en mä niihin ole panostanut. Joo, tossa on kahvimaito, otetaan sitten noin kananmunat tuohon. No joo. Peukalo näkyy kuvassa. Ja mitäs tässä sitten? Niin, maitoa tonne kahvin sekaan. Noin. Sitten eiks näytäkin hyvältä, mitä te olette mieltä? Mä uskon, että maku vastaa kyllä tätä kuvaa. No jonkun mielestä tää voi näyttää pahalta, mutta silloinkin maku vastaava. Mulla on niin tippa maittoa, että mä en vitti sitä säästöä. Noin, ja nyt jos mä saan tän vielä vietyä tonne. Joo, mä otan telkkarista. Otaks sä telkkarista tänne pois sen sitten? Nyt toi YouTube käy noista valittaa noista äänistä, niin täytyy telkkarista. Joo, eli tänään tuli vedetty toinen päivä peräkkäin reeniin ja tässä on nyt reenin jälkeinen ateria, että hodarit olisi mennyt tossa, mutta tosiaan Ikeassa oli niin paljon ruuhkaa, niin ei nyt mä rukeittoon avustajaa tässä varmuuden vuoksi, että ei voi kippaa tätä annosta tuohon. Jossain kohti täytyy tinkiä tästä ja käyttää avustajaa tämmöisissä jutskissa, ettei sitten menettää video sille mallille, että nää on pitkin seiniä. Noin. Tämmösen kuin aamupalankin saisi jossain kahviossa nykypäivää Suomessa, niin voit, mutta eipä näitä oikein saa. Jossain hotelleissa tietysti saa, mutta niistä täytyy hyötyä, mutta ai että, kyllä on mako saa treenin jälkeen, eli siinä on proteiinia, hiilaria ja sitten toi makkara
tuo semmoista kivaa säväytystä tässä. Tämä on muuten Islanti ja Ranska. Ranska peliä tota. En kyllä jaksa uskoa enää, että toi Islanti pystyy tekemään yhtään mitään Ranskan kanssa. Että Ranska vie kyllä 3-0 vähintään, luulisin, mutta enpä tiedä. Eilen pelasin Italiaa, mutta kyllä se Saksa taas vei. Saksa on mun suosikki aina ollut, mutta nyt mä ajattelin, että tällä kertaa Italia olisi vienyt, mutta eipä ne vienyt. Ja tota, no joo. Joo, toi reeni. Nyt on taas, oli tossa keväällä kyllä aika surkeeta aikaa. Eli voisi sanoa melkein huhti, touko, kesäkuu, niin reenit oli muutama kerta tuli käyty, että tosi surkeeta. Ja nyt tää viimeinen viikko tuli käyty sunnuntai, tiistai, torstai aamusta ja nyt lauantai, sunnuntai. Eli tässä voisi melkein laskea. No joo, 8. päivässä 4 reeniä, eli aika toinen päivä. Mutta katsotaan, miten ensi viikolla menee. Mutta jos saisi semmoisen 4-5 kertaa viikkoon, niin alkaisi taas toi kunto, penkkikunto vähän paranee. Että tänään mä tein pelkästään slingshotilla, mä sain 135 kiloa. Ja se oli vähän tuossa huono tuossa penkissä, kun siinä on ne säädöt, jotkut jenkki käsille, niin se jää ne ylös, että kun mä nostan telineistä jopa enemmän painoa, niin sen verran roppa menee kasaan, niin se vähän hinkkaa kiinni sinne telineeseen, vaikeuttaa hieman nostoa, mutta tota, joo, kyllä ensi viikon menee 140 slingshotilla. Ja sitten mä kokeilen varmaan pari viikon päästä, mitä menee oikein normipenkki. Ja nyt vähän hierotaan ylös kuntoon. Tänään tuli myöskin säkkitreeniin vedetty. Ei mitään ihmeellistä, mutta semmoista vähän yläkoukkuu ja muuta semmoista. Miten tämmöinen kankea ukko nyt enää liikkuu, kun ei sitäkään tullut pitkään aikaa tehnyt. Mutta ihan hyvä tuntuma siihen oli. Ja muutama hyvä osumakin säkkiin tuli. Että tota, että ehkä se tästä taas lähtee, kun lähestyin. Näitä on ennenkin ollut tämmösiä kausia, kun ei oikein tota noin, niin into ollut, mutta nyt se tuntuu taas, että löytyy se into. Että. Mulla meni sen talvella toi rintalihas. Nostin 135 vieraan salilla eri penkissä, niin sen verran kääntyi siinä, että se oli pitkä vaiva. Mä sitten yli jääräpäisesti reenaa, mutta tota, nyt sitten maaliskuun lopussa niin totesin, että ei pystykö satunnaisia käyntejä tekemään, niin ei ole sitten käynty. Mutta nyt tuntuu taas hyvältä, ei mitään ongelmia ole. Eli ei oikeastaan laiskuuttakaan. Ja ai että on hyvää. Ei kyllä tarvitse kovin kummoset. Safka treenin jälkeen kyllä maistuu, voi Herran Jumala sentään. Joo, tässä nyt oli vähän tämmöstä palautusruuan valmistusta ja syöntiä ja treenihöpinöitä. Niin. Eipä tässä, mä tiedän, onko tässä nyt mitään enää muuta semmoista mainitsemisen arvoista, että en tiedä, tuleeko huomenna lähdetty salille. Ei kai tiistai varmaan, kai tämä pari päivää tai yksi päivä pitää välissä, ettei nyt mene ihan hulluksi taas sitten. Että just kuitenkin 2 päivää vedetty, ei nyt ihan löysiä reenekään ollut, mutta ei nyt mitään kauheita runnomista, mutta kuitenkin sillä tavalla, että ehkä se on hyvä pitää yksi päivä välissä vähän palautumiseenkin.
Mutta joo, ei mitään. Hauskaa alkavaa viikkoa kaikille.